Hietarinta. Edessä oleva kilpailu jännittää. Ja jännittävä kilpailu siitä muodostuukin Suomen ja Ruotsin välille. Ruotsalaiset syöksättävät heti kärkeen 2 miehen voimalla, Hietarinta jätetään 4. ja Lincoln peräti viimeistä edelliseksi. Huono ajo starttikokeessa on määrännyt hänet kannoille. Katsomossa jännätään, kun kääpiöautot ohittelevat toisiaan, järjestys vaihtuu tavan takaa. Keitel palaa varikolta radalle ja sananmukaisesti myös palaa radalla. Onni ei istu Fredin ohjauspyörällä, mutta sammutimiehet ovat onneksi taas paikalla. 15. kierros, Hietarinta johtaa, mutta nyt on Lincoln jo toisena, rajua taistelua ja Lincoln on johdossa. Lincoln johtaa, Hietarinta toisena, 2 suomalaista kärjessä. Kun ei vain mitään sattuisi, eikä satu. Viimeinen kierros, Lincoln johtaa 70 metrillä, Hietarinta ajaa myös loistavasti, muut ovat selvästi lyötyjä. Kurt Lincoln kruunaa kirillään näiden juhlakisojen toisen voittonsa. Hän valloittaa nyt kaikkiaan 8. eläintarhan voiton. Se on saavutus, mihin kukaan ei koskaan ennen häntä